Suorahakukirje on yksi ihan, joka on mielenkiintoinen. Eli markkinoinnissahan kaikista oleellisin asia on se, että erottuu muista. Ja tänä päivänä yksi konsti, millä erottuu, niin on lähettää tavallinen A4 kokoinen valkoinen kirjekuori, jonka nätisti tekstaa markkinointijohtaja Timo Teräväinen ja firman nimi ja niin edellä. Ja lappaa siihen sen postimerkinkin tarralla päälle. Elikkä kukaan ei saa nykyisin henkilökohtaisia kirjeitä. Jos joku sen saa, niin se vuoden varmasti luetaan. Eli jos te haluatte niin kuin puffata itseänne työnantajalle ja lähetätte sille tulevalle asiamiehelle henkilökohtaisen kirjeen, jolla viksusti perustelette, että minkä takia te haluatte tulla sinne töihin, minkä takia te olette hyvä osaaja, niin se varmasti luetaan. Ja jos se kutsuu teidät haastatteluun, niin sä tiedät varmasti sen tilanteen, että siellä on mulle sopivaa tekemistä, mä oon relevantti ehdokas, ja jos mä en munaa siinä haastattelu- ja tapaamistilanteessa itseäni, niin mulla on hirveän hyvä mahdollisuus saada siitä yrityksestä työpaikka. No sitten jos lähettää mailia, niin hirveän tyypillisesti ihan sähköposteissakin on CV tai joku muu siinä otsikkona, niin miettikää se otsikko, koska sähköpostithan menee useimmiten sinne mustaan aukkoon, ei niitä lueta. Elikkä siinä mailin otsikon pitää olla todella niin kuin sytyttävä sille pomolle, joka se on tarkoitus, että se lukee sen teidän suorahakukirjeen ja tutustuu teidän CV:hen. No otetaan mun vanhasta maailmasta esimerkki. Mä olin 5-6 vuotta Uranusta vetänyt siitä 17 vuodesta ja oltiin päästy markkinoille aika hyvin. 3 kertaa oltiin valtettu konkurssia, sinnitelty kumminkin niin kuin Hesarin ja Kauppalehden ja muiden kumppaneiden paineissa. Ja sitten mulle soittaa Tampereelta yksi kaveri, joka sanoi, että okei, mä kävin Uranuksen sivulla ja totesin, että teillä on hirveän mielenkiintoinen palvelu. Ja sitten katselin, että missä teillä on toimistoja. Ja totesin, että täällä Tampereella ei ole minkäännäköistä Uranuksen toimistoa. Niin voitaisiko keskustella siitä, että musta olisi mukava täällä Tampereella tamperelaisille asiakkaille myyvä Uranuksen palveluja. No, mä jututin sitten sitä kaveria jonkun aikaa siinä puhelimessa ja sitten mulla oli seuraavalla viikolla asiakastapaaminen Tampereelle, eli pari tuntia joudun menemään autolla, että pääsen Manseen tapaamaan niitä mustan makkaran tykkääjiä ja niin edelleen. Ja sitten siinä samassa sovittiin se haastattelu ja juteltiin sitten tämän Teron kanssa ja samassa palaverissa tehtiin työsopimus. Eli palkkasin Teron meille Pirkanmaan alueen edustajaksi ja pari vuotta meni, se oli 54-vuotias kaveri siinä vaiheessa, kun mä palkkasin. Eli pitää muistaa myöskin, että kun mittarilukema on 40, niin te muututte epäkurantiksi tavaraksi työmarkkinoille. Ei kukaan ole kiinnostunut yli 40-vuotiaista, on kiinnostunut vain teidän ikäisistä ihmisistä. Eli siinä vaiheessa, kun on mittarissa ikää liikaa, niin pitää itse saada itsensä tuunattua sinne johonkin työpaikkaan ja sillä selvä. Ja tämä Tero oli niin semmoinen tyypillinen tilanne, joka ei ollut kovin helppo saada niin kuin normaali julkihaussa työpaikkoja, että niitä nuoria kiilaisi mennen tullen ja pääsisi haastatteluun. Mut nyt viimeiset 6 vuotta hän on ollut Uranuksen ylivoimaisesti paras myyjä. Eli yksi minun elämäni parhaimpia rekrytointeja. Eikä mulla ollut mitään työpaikkaa siellä Uranuksessa silloin tarjolla. No toinen, meillä oli aika hyvä ruottinkielinen palvelu siellä joskus, ja jos joku olisi soittanut mulle ja sanonut, että okei, mä kattelin tuossa teidän palveluja, ja se on ainoa näköjään, joka ruotsinkielistä urapalvelua tässä maassa silloin tarjosi, niin teillä on hyvin siellä asioita, mutta huomasin, että ei ole Hankkeni ja Åbo Akademi ja Arkadan työpaikkoja ja koulutustarjontaa. Mä voisin ehkä omilla suhteilla saada ne sinne teidän saitille. Voitte arvata, jos mulle olisi tämmöinen soitto tullut silloin, kun oli Uranuksen toimitusjohtaja, niin mä olisin välittömästi kuttunut sen tyypin jutteluun ja tarjonnut sille vähintään harjoittelupaikkaa, jotta voit näyttää, että saatko sä noi oppilaitokset meille asiakkaaksi. Eli se oli mun päänsärky, että meillä oli hito hyvä ruotsinkielinen sisältö, mutta liian vähän asiakkaita. Jos joku ne olisi tuonut, niin varmasti olisin palkannut. Mutta tämä olisi jo silloin hirveän syvälle niin kuin tutustunut siihen firmaan, mihinkä se haluaa tulla töihin. Valitettavasti tuommoista tyyppiä ei soittanut mulle.